video ihan mitä haluatte, mitä mä voisin tehdä tälle videoilla. Ihan mitä vaan. Voitte sanoa 24 tuntia vaikka. No nyt on talvi, mutta siis ei mitään semmosia hurjia juttuja. Eli vaikka meikataan, opetellaan meikkaamaan, slash-videoita, piirtämistä, kepparivideoita, ääniraidallisia videoita, kavereitten kanssa videoita, my day, my week, just semmoista kaikkea tommoista. Niin kommentoikaa tuohon alas ihan mitä vaan. Ne kommentit on nyt päällä. Eli kommentoikaa siihen heti. Tai muuten. Mörkö tulee teidän luokse. Ja näppää teidät. No ei nyt oikeesti. Kommentoikaa sinne ihan mitä vaan. Niin mä katon sieltä. Mä luen niitä joitakin. Ja mä katon mitä mä voisin tehdä niistä. Jos niitä tulee monta. Ja ne on erilaisia, mutta sieltä varmaan tulee aika monta semmoista samanlaista. Niin, joo. Ihan mitä vaan. Maalaamista, piirtämistä. Sitten kun saa 50k, niin mä teen viikonloppuna koko päivän liveä. Tai jotain semmoista. Tai voitte kommentoida, mitä mä voisin tehdä näissä videoissa, koska yleensä mä vaan teen jotain tyhmiä videoita. Mut kommentoikaa jotain sinne alas. Yes. Niin mä luen ne sitten ja teen niitä videoita. Ja jos te haluatte semmoisen videon, missä mä vastailen teidän kysymyksiin, niin sitten laittakaa sekin. Moikka! Mutta laittakaa sinne kommentteihin, koska tähän videokommentteihin, että mitä mä voisin tehdä näissä videoissa.